üldse asfalti just enne. Ja otat tosta naamasta sellainen sivupotretti, et viimeksi se lintu oli niinku, pää oli niinku näin, et nyt se olisi niinku mahdollisimman suorassa. Näin. Jauha. No niin. Rauha. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Piekanan ja hiirihaukan erottaa esimerkiksi jalkojen höyhenpeitteestä. Hiirihaukalla on pitkät sääret, on paljaat ja piekanalla nämä on höyhenpeitteiset. No niin. Rauha. Viimeistä ruokinnasta on lähemmäs 8 tuntia, joten lautasella oleva 130 grammaa lihaa taitaa hävitä aika nopeasti parempiin suihin. Lautasella on suikaloitua sydäntä. Porsaan sydäntä. Kuputään ja ei mun sormia tarvitse, juju. Kupuun mahtuu vielä, se ei ole ihan täysin täynnä. Kokeillaan jos... Noin. Tai ihan iisistä. Ottaisiko siellä käsi? Noin. No, meinais mennä kynnekin. Ei minun sormenpäitä tarvi, kiitos. Noin. Hyvä. Kaikki meni. Sitten mennään takaisin äkkiä. Älä riuhda. Hyvin kaikki. Loukkaa ittees, kun mennään takaisin äkkiä. No joo. Älä riuhda. Ja rauhassa. No mitä et? No niin. Sitten mennään siihen orrelle vielä istumaan. Yöksi siihen orrelle. Joo, mennään yöksi orrelle. Joo, sinne. Hyppää siihen. Hyppää vaan. Hyppää siihen mun kädelle. Hyppä. Noi, niin on orrella kiva huijana. Jää siihen yöksi nukkumaan. No, paperikin on vaihdettu, niin saat ruutata puhtaille papereille. Se on hyvä yötä. Vapautuspäivä koittaa ja häkin siivous ja viimeinen ruokinta. No niin. Onhan tänne yön aikana lentänyt taas sitä itseään.
Noin. Sinne ja... Joo, no kokeillaan, maistuisiko se ruoka ihan tästä suoraan tarjottimelta. Siitä saa ottaa. Ota vaan. Älä nyt tuu sieltä pois. Näinpä. No sä vaihdat asentoa. Onko siinä nyt kivempi syödä? No ei vaan. Kupu täyteen ennen kuin lähdetään. Siinä on 130 grammaa suikaloitua sydäntä, mikä aika hyvin näyttää uppoavan yön jälkeen. No, mun kynnet oli siinä, niin se meni ensimmäisenä. Nonni, kaikki meni. Hyvä, huilaas hetken aikaa, niin pistetään kuljetusboksi kuntoon. Sitten lähdetään. Joo, sitten vapautus hetki koittaa. Pop. Tuukari Lintutornille. Terve. Noni. Ole vaan. Ei ole. Noni. Hop. Rauha. Pian pääsee. Joo. No niin, vapautushetki koittaa ja... Juu, odota vähän. No niin, lähetään tonne vastatuuleen vähän. No niin, hyvää matkaa. Sinne lähti piekan. Ja katsotaan, mihin se laskeutuu. Mihin hän laskeutuu? Ei se vaan, siinä on rengasjalka siinä. Joo, ei, mutta se on kyllä sen nostanut ylös. Laskeutuu varmaan tuohon saarekkeen.